ja vaalinvalvojaiset meneillään täällä Omena hotellissa ja mulla on myös tässä samalla tulilla pieni makutesti. Elikkä tässä on mikäs tää nyt onkaan? Tää on Nescafe Gold, pikakahvi, este tai Lidli riisisuklaata. Ihan silleen kohtuu jepa. Pakko sanoa. Vaikka nyt kauheasti pikakahvista varmaan perustaiskaan, niin kyllä tää toimii. Varsinkin kun tulee niin nopeasti valmiiksi ja on pitkään lämmintä. Niin. Mikäs tässä? Mutta vaalin valvojais terveiset täältä Omena hotellista. Tuolla on kiva parveke.